naapurialle, mikä asuu samassa taloudessa, opettaa tuon saman jutun. Se helpottaisi sen elämää hieman. Hyi, mikä keppi. Ai, no, varastitko multa kepin? No kyllä nyt oli. Ettekö oo pikkusen pohee mies? Nyt oikein niinku näkee, että nyt mä oon pohee. Kysypä siihen paikalle. Omistaja on järkyttynyt. Onko oikein ilman voiku? Sitähän saa jos ei sinun kesken ja sanottu niin. Ja sit sanotaan, että ei hörröjä. No oi. Voi että. Oi. Ai. Oho. No voi, kirosanojakin saa sanoa, jos meinaa viesiin kepin. Oi miten pätevää. Oi miten pätevää. Oho. Oho. Äläpä vie minun keppiä. Minä luulen, että tämä keppi on nyt tämä pahasi. No niin. Nyt omistaja hyvin järkyttynyt. Suutun nyt. Suutuisin minäkin, kun oli kerran noin hyvä keppi. Vie äkkiä. Kyllä riittää. Pätevä mies. Niin lähdetään tänne.
Niin kun, tämänkin koiran kanssa sulla on todella upea suhde, se pitää aina sanoa. Mutta katsotaan mitä me nähtiin. Joo. Elikkä laukaus varma, siinä ei ollut mitään. Ja sitten tää menee tuohon +3 hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin, että tällähän nyt ei ole tuohon luokse tulossa, niin ei minkäännäköistä niin jarrua. Samalla tavalla kuin tuolla runollakin, niin hieman pehmeä, eli jää niitä niin kuin muistikuvia näistä asioista. Eli just se palauttaminen, että vähän niin kuin jäähän katsomaan niitä asioita. Ja kelkka oli molemmille vähän samantyylinen, ehkä niin kuin tietysti vähän ikä auttaa siinä, mutta myös tuo kokonaisluonteen ero niin menee niin kuin ensin ja sitten tulee vasta niin kuin kattelemaan. Mutta tarvii pientä apua, jota se sulta saa, ja se on se tärkeä juttu, että aina kun on semmoinen tilanne, missä sitä apua tarvii, niin sitä pitää saada. Koska se, että niin kuin tuo joku tommosen yllättävän asian tai tommosen niin kuin ratkaisu, niin jos menee silleen, että hihna vetämällä tälle näitä tuut nyt katsomaan, niin ei se ratkaise sitä, se pelkää sitä, se pelon kautta niin kuin ratkee. Vaan se pitää saada silleen, että niin kuin hihna pitää olla löysällä ja houkuttelemalla. Ja jos et saa houkuttelemalla, niin sä houkuttelet lisää. Että se on niin kuin se, millä se pitää saada aina ratkaistua nämä ongelmat. Temperamentti, luonteen vilkkaus, +2 kohtuullisen vilkas. Eli pikkasen on niin kuin tynnyrin erikoiskokeena, niin siinä niin kuin ensin mennään vähän matkaa jalat vie ja sitten käännytään ympäri. Ja muutenkin niin se on semmoista, että niin kun pientä viivettä on näissä, aina kun tulee joku asia, niin saattaa olla jotain muuta. Tällä koiralla on sijaistoimintona on tuo haistelu. Eli silloin kun ei oikein ymmärrä, niin jotain pitäisi tehdä, niin haistelu on helppo. Joillekin se on liike, jotkut rupeaa niin kun vaeltamaan sille, niin kun ne purkaa sitä hermonsa sillä, että ne niin kun rupeaa menemään ees taas. Mutta sitten mennään hermorakenteeseen, eli millä tavalla kuormittuu, niin +1A hieman rauhaton. Eli kyllä se niin rauhattomuus lisääntyy silleen, että se näkyy silleen, että no nyt pari päivää on ollut aika kuuma, sillä yrittää omistajat selittää, että kun niin hiton kuuma, nyt ei ole enää niin kuuma, niin se näkyy siitä, että kieli alkaa roikkumaan ja sitten se on suurin piirtein niin metrimäärä näyttää sen, että miten paljon niin kuormaa tulee siitä tämmöisellä kelillä, eli se tulee sisältäpäin se lämpö. Okay. Taisteluhalu, miten innokkaasti koira haluaa käyttää lihaksistoa kroppaansa taistellakseen erilaisia asioita vastaan, niin +2P kohtuullisen pieni. Eli tällähän sillä on nyt sitä kyllä. taistelua. Ja se yrittää, ja pienenkin pitää tehdä paljon. Ymmärrän. No puolustus, miten se haluaa puolustaa sinua ja itteensä, kun hyökkäjä tulee sieltä pienen verran. Eli siinäkin on se, että kyllä se niin ärritti siinä, mutta sitten se totesi, että sinä hoidat, minä huutelen tätä takaa. Ja sitten se oli hyvä kyllä, kun se oli sen takaa katteli tälleen, se oli tälleen näin. Ja sitten kun hyökkäjä lähti pois, niin oli tämän väliin. Mutta siltikin niin siinä huomaat sen, että se pienen verran, niin jos se olisi ollut jotain muuta, se olisi tullut täältä näin ja mennyt itse eteen tälleen. Mutta nyt se tulee täältä niin jälkeen välistä porukassa. Niin, kyllä. Ja se on se, mutta siihen pienenkin pitää tehdä jotakin. Kyllä. Sitten terävyys, seinä, mitä sinä et nähnyt, mitä siinä tapahtuu. Se oli mielenkiintoista. 2 kertaa tuli sellainen ääni, mikä en mä tiedä, ei varmaan kuulu sinäkään. Siis tosi pieneltä kuului niin. Se oli kun mä tulin silleen, se katsoi silleen, että se oli vähän niin kuin ihmeessä, että se ilme. Mikä on? Sitten se oli. Ja se tuli niin hiljaa silleen, että et varmaan sinäkään, ehkä sinne seinän taakse kuului oikeastaan. Kuuli joku pienen semmoisen niin. Yrähyksen joo, vaan, mutta se oli hyvin minimaalinen. Ja siinä ei ollut, niin kuin, että jos se niin kuin komentaisi minua oikeasti ja se tulisi muuta siinä, niin se olisi semmoinen. Niin. Että siinä tulee se R. Ei ollut R:iä. Se käy katsomaan silleen, että silmät levisi tälleen näin ja sitten toisen kerran kokeili, että joskus se lähtisi tuolla pelkästään. Sitten kun ei lähtenyt, niin tulee vaan. Niin se on tämmöinen kuin 1P-koira, joka ei osata lainkaan terävää. Ja se on, niin kuin, se on hyvin tyypillinen silleen, että se on aika loppupäässä, kun on testiäkin, niin siinä ollaan aika kuormissaan. Et saattaa olla joku, joka alkupäässä on enemmän silleen, että niin kuin, tää on mun piha. Ja loppuvaiheessa niin se on silleen, että pidä pihas, että minä olen vaan tässä. Sitten mennään toimintakykyyn, millä tavalla koira pystyy itse omaehtoisesti ratkaisemaan näitä asioita, omakoittoinen rohkeus ja tällainen näin, niin se on 1P kohtuullisen pieni.
Eli siinäkin niin sekin on just se, että kohtuullisen pieneen pitää tehdä asioita, mutta se tarvii niitä sinun apuja. Ja se, että se on tärkeintä on tässä näin, että se koira saa niitä apuja, se pystyy ratkaisemaan ne asiat ja se saa sen homman niin kuin hoidettua, niin se on tärkeää. Et se mitä tänne näitä ruksia laitetaan, niin se on mitä me nähdään siitä koirasta. Kyllä. Miinuksia ei ole yhtään. Okei. Plussaa 155. Onneksi olkoon.